Very good morning, dearest friends from Finland. Oikein hyvää huomenta kaikille rakkaat ystävät. And warmly welcome into our Ask project. And this morning's meditation we are using Master DK's meditation, Attracting Money for Hierarchical Purposes. Ja sydämellisesti tervetuloa tämän aamun mietiskelyyn, jossa käytämme mestari DK:n mietiskelyä, jossa kutsumme rahaa hierarkisiin tarkoituksiin. We normally have some text that we are attracting from some of the books, but I was thinking something what just came to my mind. Yleensä me luemme jostakin kirjasta jotakin pientä osiota, mutta tuli eräs asia mieleeni. I have been just lately recognizing that there are all kinds of movements and classes, teachings about success for people. Olen huomioinut, että on hyvin paljon sellaisia kursseja ja tapahtumia, joissa opastetaan ihmisiä menestykseen. The whole success is very interesting subject to think about. Koko ajatus menestymisestä on mielenkiintoinen asia pohdiskella. When you listen what's going on in the world, you can see that success is in the mind of a common way of thinking, that success equals amount of money. Kun katsomme, millä lailla kuvaillaan ympäristössä, niin yleensä tarkoitetaan keskiverto mielessä, että menestyminen on yhtä kuin rahan määrä. So the more money one has, that equals success. Eli mitä enemmän meillä on, se on yhtä kuin menestyminen. So let us contemplate that, how it is for you. Mietiskelkäämme tätä, miten se on sinun kohdallasi. Do you think of that way or even unconsciously? How do you see? Is the amount of money equaling in your mind that it is telling about success in life? Mitenkä itse ajattelet, onko menestyminen mielestäsi omalla kohdallasi sitä, kuinka paljon rahaa on? How would you, in your own words, define the word success? Mitenkä omin sanoin määrittelisit sanan menestyminen? How in your own words you will define success and satisfaction. Kuinka mielessäsi määrittelet menestymistä ja tyytyväisyyttä? As we can see, very soon we need to start to define somehow these words into categories. Kuten huomaat, hyvin nopeasti meidän tulee ruveta näitä sanoja kategorioimaan. Like spiritual success,
the success in the world, kuten henkinen menestyminen tai menestyminen tavallisessa maailmassa. But is there ever anything else than the spiritual success? Mutta onko koskaan mitään muuta kuin henkistä menestymistä? That's why this money meditation is so important for us to start to think about deeper ways what money is. Siksi on juuri erittäin tärkeää mennä tämän rahamietiskelyn tavoin, että me alamme ajattelemaan, mitä raha on. This the means what we are using, tuo välineistö, mitä me käytämme. And we can see that how much everything is related to that which way we are building the thoughts. Ja me näimme siitä, että millä tavoin me rakennamme ajatuksia. The most dangerous ones are those unconscious thoughts which have been built into the thought forms which are stopping the soul. Kaikista vaikeimmat ovat ne ajatukset, joista on tullut ajatusmuotoja, jotka estävät sielua. When we go deep into what we can reach in our lives from our point of evolution into reality, we can see that in reality there is only source of abundant life. Kun menemme, mitä syvemmälle menemme elämän syvyyksiin, realiteettiin, me näemme, että elämä on vain täydellistä, suurta elämää, jossa on kaikki. How to tap into this point that the life is abundant. Kuinka kiinnittyä siihen, että elämä on runsautta. Well, that is also interesting thing because this idea is one sense precipitated in the symbol of unicorn in Capricorn. Ja tämä on mielenkiintoista siinä mielessä, että tämä symboloituu kauriin yksisarvissymbolin kautta. So in one sense it is that this kind of abundant success controlled one is reached when we are 3rd degrees. Eräällä tavalla on niin, että tuo runsaus on meidän kontrolloitavissa, kun me saavutamme 3. asteen vihkimyksen. So we can inherit money, we can inherit the position in social status. Me voimme saada perintönä rahan ja sosiaalisen aseman by our birthright, meidän syntymäoikeutenamme. And that is relating us to that kind of interesting thought that how much this that we have been born to some so-called circumstances, how much this herited position takes away unconscious habits or misery, as DK calls them. Se, että jos olemme syntymäoikeutenamme perineet jonkun määrätynlaisen sosiaalisen aseman, kuinka paljon se vaikuttaa siihen, että meillä ei ole tällaisia alitajuisia ajatuksia tai kiinnittymistä siihen kurjuuden psykologiaan, josta mestari DK puhuu. As a group we should turn all of those old ways of thinking which is related to success.
ryhmänä meidän tulisi kääntää kaikki tuo vanha, mikä liittyy niin sanottuun menestymiseen. We should put our mind into that success is about how we are able to manifest the plan of the soul. Ja meidän tulisi nähdä se, että menestyminen liittyy siihen, kuinka me osaamme manifestoida sielullisen suunnitelman. So we can continue these kind of thoughts by ourselves afterwards. Voimme jatkaa tätä ajattelua, pohdiskeluamme omilla tahoillamme tämän mietiskelyn jälkeen. Mutta so now we will go into the meditation itself. Mutta nyt menemme tuohon mietiskelyyn itseensä. Also, let us reflect that Master D.K. is asking to do this meditation on Sunday mornings. That is very interesting and should be recognized. Pohdiskelkaamme myös sitä, että mestari D.K. pyytää tekemään tämän rahamietiskelyn sunnuntai-aamuisin, joka on hyvin mielenkiintoinen asia pitää mielessämme. Sunday is the day of the sun. Sunnuntai on auringon päivä. And all about manifestation can be attracted to the symbol of the sun. Kaikki mikä liittyy menestymiseen voimme vetää auringon symboliin. Because the sun is revealing us the secret formula for success. Sillä aurinko antaa meille salaisen kaavion menestymiseen. So we will start the meditation with the occult law. To those who give shall be given. Ja aloitamme okkultisella lailla, ne jotka antavat, niin heille annetaan. So that they can give again, jotta he voivat jälleen antaa. The principle of giving, distribution based upon the law of love. Antamisen periaate, joka perustuu rakkauden lakiin. In your own words, again, answer to the following questions by D.K. Omilla sanoillasi vastaa mestari D.K:n kysymyksiin. 1. If money is one of the most important things needed today for spiritual work, what is the factor which is at present deflecting it away from the work of the hierarchy? Jos raha tänä päivänä on yksi tärkeimmistä henkiseen työhön tarvittavista asioista, niin mikä on se tekijä, joka nykyisin kääntää sen pois hierarkian työstä? Two, what is my personal attitude towards money? Mikä on henkilökohtainen asenteeni rahaan? Do I regard it as a great and possible spiritual asset, or do I think of it in material terms? Pidänkö sitä suurena ja mahdollisena henkisenä voimavarana, vai ajattelenko siitä materiaalisin termein? Three, what is my personal responsibility in regard to money which passes through my hands?
Mikä on henkilökohtainen vastuuni koskien rahaa, joka kulkee käsieni kautta? Am I handling it as a disciple of the masters should handle it? Käsittelenkö sitä, kuten mestareiden oppilaan tulisi sitä käsitellä? Now we have a little extra thing which didn't belong to the original meditation. Ja nyt pieni lisäys, joka ei kuulunut originaali mietiskelyyn. Look upon the physical hydra head, which is called money. Katso tuota fyysistä hydran päätä, jonka nimi on raha. Can you not see that the whole humanity is under this gigantic glamour of money? Etkö pysty näkemään, että koko maailma on tuon suuren pään, rahapään, harhan alla? Can we not see that this glamour, money, is ruling all relationships in the world? Etkö voi nähdä, että tuo rahaharha hallitsee kaikkia suhteita maailmassa? Whatever we think on the international or national level, it is always money which is questioned and along which way the decisions are made. Ja kuten voit nähdä, raha on aina se asia, minkä pohjalta tehdään keskustelut ja päätökset. Lack of education is based upon lack of money, so-called lack of money. Opetuksen puute perustuu aina rahan puutteeseen. The lack of healthcare is based upon always lack of money. Perusterveydentila aina perustuu rahan puutteeseen. Lack of doing anything for animals, protecting them, is because lack of money. Millä lailla eläimiä ajattelemme, kaikki perustuu rahaan, sen puutteeseen. How we are dealing with the problem of pollution is based upon the lack of money. Millä lailla saastuneisuuteen vastaamme, kaikki perustuu rahan puutteeseen. How we are responding to the climate change is based upon lack of money. Kuinka vastaamme ilmastonmuutokseen, kaikki perustuu rahan puutteeseen. How we are dealing with the rights of women, kuinka ajattelemme naisten oikeuksia, it is based upon lack of money. Sekin perustuu rahan puutteeseen. Abuse of children, taikka lasten hyväksikäyttöön, or abuse for anything, taikka mikä tahansa hyväksikäyttö. What kind of conditions in our livelihood, minkälaisissa olosuhteissa meidän elämässämme, is based upon lack of money, perustuu taas rahan puutteeseen. If we want to do any advancements
in anything, jos haluamme tehdä parannuksia missään. The so-called money source is defining everything. Ja niin kutsuttu raha, lähde, määrä, kaikki perustuu rahan käyttöön. What kind of cars we can have? We have all kinds of solutions already. Unpolluting cars and vehicles. But to produce them is based upon the lack of money that they cannot be produced. Mutta rahan puute on se, mihinkä me emme voi, minkä takia ratkaisut uusiin autoihin ja kulkuneuvoihin, jotka olisivat saasteettomia. It is unbelievably enormous head, this money head. Tämä raha on uskomattoman suuri pää. Unbelievably thick glamour. Uskomattoman syvä harha. And under this is the fear, ja sen takana on pelko. Which produces the way how we are so-called protecting us. Ja siihen perustuu, millä lailla suojaamme itseämme. So let us ponder now on the redemption of humanity through the right use of money. Pohdiskele ihmiskunnan pelastumista rahan oikean käytön välityksellä. By visualizing the money in the world today, visualisoiden maailman rahaa tänä päivänä as a concretized energy, how it is at the present time used. Tuona konkreettisena energiana, kuinka sitä tänä päivänä käytetään. For purely material purposes, vain materiaalisiin tarkoituksiin. And for the satisfaction of the personal self, ja persoonallisen itsen tyydyttämiseen. And now, visualize money as a great stream of flowing golden substance. Mutta nyt visualisoi rahaa soljuvana ja kultaisen aineen virtana. Recognize the vibrational difference, the quality difference. Huomioi tuo laatuero. Passing out of the control of the forces of materialism. Ja nyt siirtyen pois materialismin voimien kontrollista. Visualize that into the control of the forces of light. Ja nyt valon voimien hallintaan. And now let us say this strong invocative prayer with focused mental concentration.
Ja nyt lausukaamme tämä voimallinen invokatiivinen rukous keskittäytyen mentaalisesti. And from a heartfelt desire to meet spiritual demands. Ja hartaasti toivoen, että se täyttää henkiset tarpeet. O thou in whom we live and have our being. Oi sinä, jossa me liikumme ja jossa on olemassaolomme. The power that can make all things new. Voima, joka voi tehdä kaiken uudeksi. Turn to spiritual purposes the money in the world. Käännä maailman rahaa henkisiin tarkoituksiin. Touch the hearts of men everywhere. Kosketa jokaisen ihmisen sydäntä kaikkialla. So that they may give to the work of the hierarchy that which has hitherto been given to material satisfaction. Jotta he antaisivat hierarkian työlle sen, mikä tähän asti on annettu materiaaliseen tyydytykseen. The new group of world servers needs money in large quantities. Uusi maailmanpalvelijoiden ryhmä tarvitsee suuren määrän rahaa. I ask that the needed vast sums may be made available. Pyydän, että tarvittavat suuret määrät voidaan saada käytettäviksi. May this potent energy of thine be in the hands of the forces of light. Olkoon tämä sinun mahtava energiasi valon voimien käsissä. Now visualize the work to be done by those groups which claim your present allegiance. Visualisoi nyt niiden ryhmien tekemä työ, johon tällä hetkellä osoitat sitoutumistasi. Any group which you know is attempting to carry out the hierarchical plan. Mikä tahansa ryhmä, jonka tiedät pyrkivän edesauttaa hierarkista suunnitelmaa. Through the creative imagination and by an act of the will, see untold and unlimited sums of money pouring into the hands of those who seek to do the master's work. Luovaa mielikuvitustasi käyttäen ja tahtosi avulla. Näe sanoin kuvaamattomien ja rajattomien rahasummien virtaavan niiden käsiin, jotka pyrkivät tekemään mestareiden työtä. And now say aloud with conviction and emphasis. Ja nyt sano ääneen vakaumuksella ja painokkaasti. He for whom the whole world waits has said that whatsoever shall be asked in his name, and with faith in the response will see it accomplished. Hän, jota koko maailma odottaa, on sanonut, että mitä tahansa hänen nimessään pyydetään, ja uskoen vastaukseen se tulee tapahtumaan. We realize that at the same time faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. Muistaen samalla, että usko on rakennusaine toivottuihin asioihin ja todistus asioista, jotka ovat vielä näkymättömissä.
And let us now ask money for something what you yourself define. Ja nyt pyydämme rahaa jollekin kohteelle, minkä itse määrittelet. And let us say, I ask for the needed money for. Pyydän tarvittavaa rahaa. And I can demand it because, ja pystyn vaatimaan sitä koska. From the center, which we call the race of men, let the plan of love and light work out, and may it seal the door where evil dwells. Keskuksesta, jota me kutsumme ihmisroduksi. Rakkauden ja valon suunnitelma toteutukoon, ja se sinetöiköön oven, jonka takana paha asuu. In your creative imagination, prepare now to give your offering to Christ. Nyt mielikuvassasi valmistaudu antamaan lahjoituksesi Kristukselle. Visualize how we are gathered together at the feet of the avatar of love. Visualisoi, kuinka olemme kokoontuneet yhteen rakkauden avataran jalkojen juureen. And prepare to give him what you have saved from the last week. Valmistaudu nyt antamaan hänelle, mitä säästit viime viikolla. Let us say together, sanokaamme yhdessä. We have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä. In your living imagination, offer now for him. Lahjoita nyt hänelle elävässä mielikuvassasi the money you have saved during the previous week. Se säästämäsi rahaa edelliseltä viikolta. And now we close our meditation by considering our own responsibility to the plan. Lopetamme nyt mietiskelyn. Pohdiskellaksemme omaa vastuutamme suunnitelmasta. So plan now your weekly financial cooperation with the hierarchy. Nyt suunnittele viikoittainen rahallinen yhteistoimintasi hierarkian kanssa. Master TK says, be practical and realistic. Mestari DK sanoo, ole käytännöllinen ja realistinen. And know that if you do not give, you may not ask. Ja tiedä, että jos et anna, et voi myöskään pyytää.
For you have no right to evoke that which you do not share. Sillä et voi kutsua sellaista, mitä et jaa eteenpäin. And let us have some moments of silence to contemplate the cooperation with the hierarchy. Pidämme hetken hiljaisuuden pohdiskellaksemme yhteistyötämme hierarkian kanssa. Attempt now to feel true love sweeping through you. Pyri nyt tuntemaan todellinen rakkaus, joka pyyhkii lävitsesi. Have the fixed intention to express this love to all you contact. Ja pyri lujalla aikomuksellasi ilmaisemaan tämä rakkaus jokaiselle kohtaamallesi. It is the great attractive and selfless agent in world affairs. Se on suuri puolensa vetävä ja pyyteetön tekijä maailman tapahtumissa. May this true love of the Christ pour out through our group. Säteilköön tämä todellinen Kristuksen rakkaus meidän ryhmämme läpi. So we suggest that we keep these things in our minds during this coming week again and become ever more understanding how the money really should be used. Ja niin, että meistä tulisi yhä vain enemmän ja enemmän tietoisia ymmärryksessämme, kuinka meidän tulisi käyttää rahaa. Let us now sound the Om 3 times. Lausukaamme nyt Om 3, precipitating love into worlds of the threefold personality. Samalla jouduttaen rakkauden ilmaantumista kolminaisen persona maailmassa.
Thank you, dearest friends. Kiitämme jälleen, rakkaat ystävät. So now we have a 2 days break. Nyt on 2 päivän tauko, and then we continue next Wednesday in the evening program. So it is at 5 p.m. GMT. Nyt on 2 päivän tauko ja sitten meillä taas jatkuu keskiviikkona kello 20 Suomen aikaa. We wish you a beautiful Sunday, or we wish you good night, whatever is your time zone. Me toivotamme oikein ihanaa sunnuntaipäivää kaikille. And we will meet again on next Wednesday. Ja tapaamisiin seuraavana keskiviikkona. Namaste from Finland. Namaste täältä etelästä.